No niin, nyt me itse asiassa kolmatta kertaa aloitan tekemään taas tätä unboxaamisvideosta tosta uudesta G-puhelista. Mut tosiaan se tuli tos eilen, ja me tein unboxausvideon jo siitä eilen. Mut sit me sattumaisiltaan poistin ne niinku koneelta, me just laittaa niitä. Me poistin ne vahingoista. Me en oikeastaan tiedä miten, mut tota... Joo, siis tosiaan tämmöses paketissa nää tuli. Sieltä tuli tämmönen shakeri, koska oli se Black Friday-alennus. Tässä on itse asiassa tommonen siisti Gammalabs-logo, josta näet sen jotenkin. Tosi hieno, tässä näkyy vähän niinku läpi. Että tää tuli siinä niinku mukana. Ja sitten täällä on nyt tää uusi Beats Mango, minkä mä tilasin. Tai itse asiassa mun eka Beats Mango. Eilen tein tästä semmoseen pienen testivideon. Tai joka tulee nyt näkymään tähän just nytte. Niin se oli kyllä, tää on kyllä todella hyvää, että niinku tää Fatse Berry oli kannattaa tilata. Kans todella hyvää. Mut sit toi Blue Dorange, minkä mä tilasin viimeks, niin mä en oikeestaan digannut tästä niin paljon. Niin oli oikeestaan pakko tilata uusi G-fueli, koska tää on ihan loppu. Ja oikeesti tykkään noista, no tosi hyviä juomia ja niinku kaikkien reenaamiseen ja kaikkea tämmösiä, niin tosi paljon piristää ja oikeesti auttaa vähän potkua lisää. En mä tiedä, onks teille tullut mitään itse vaikutuksia, mut mun mielestä me on, niinku, aina tulee semmonen parempi fiilis ja tälleen. Tää tuli tosiaan tämmönen hieno Blue Dorange tarra ton Blue Dorange mukana, ja sit tää tuli Fatse Berry mukaan tää, ja nyt sain sit tämmösen joku avaruusjuttu tarra. Mut tää oli oikeestaan tosi hyvä ostos. -20% oli, kun oli se Black Friday. Joku 3 viikkoa kesti, että toi tuli, mutta tosiaan oli tosi hyvä tilaus ja tosi kiva, että se tuli nyt vihdoin ja viimein. Piti itse asiassa maksaa 5 euroa ja 10 senttiä tullimaksua, koska se meni siitä joku tullivero yli, tai niinku piti maksaa sitä veroa niinku 5 euroa 10 senttiä. Mut ei tässä varmaan oikeastaan muuta, että kannattaa tilata G-fueli, jos yhtään tykkää, tai niinku tää on tosi hyvä treenikäyttöä tai pelailu ja semmonen niinku terveellinen energiajuoma tai silleen, ei nyt energiajuoma, mutta semmonen urheilujuoma. Mut jättäkähän like tälle videolle, jos piditte. Mulla oli pakko oikeastaan tehdä tästä tämmönen pien unboxaus, koska mä nyt tää 3. kamma, minkä mä tilasin, niin mä vähän lupailin niinku, että mä tekisin tämmösen jo siinä viime videolla. Mut jättäkää like, jos tykkäsit tästä videosta, ja nähdään ensi videossa. Meikäläinen Sveety, ja peace out!